meillä on makseessa 2 tulosta, jossa paikkaa pitää hallussaan ensiajalla 40-80. Ja sitten tuo Kirvan aika 4-2-7-6 on siinä kakkosena. En tiedä, ei mitään. Ei, se ei niinku... Joo, ihan ei se edes yrittänyt hakea. Tule. Mä käyn kävelyllä. Nyt lähtee tavallaan vaan niinku leviämään, jos nyt ei sit sillä niinku antakaan puhdistus. Just jotain hepsusta, joka sillä kuivaa. Sekin suunnitteli tämän, että mitä vaan. Onneksi ei tehnyt. Toikin on niin pitkä ulkoinen, että hyvä niin!